Moikka! Halloween oli ehdottomasti mun lempijuhla, kun asuttiin Amerikassa. Tänään mä tulin kaupungille kysymään ihmisiltä, että haluuks ne karkin vai kepposen. Mulla on kaitsi erikoisvieras mukana. Käydään moikkaamassa häntä. Eli tässä on GG, Galaxin gorilla. Moikka! Lähetäänkö kepposelemaan? Mulla olisi teille kysymys. Haluatte se karkin vai kepposen? Näetkö sulle ekana? Karkki. No niin, valitse vaan sieltä. Entäs sä? Karkki. Ootteko varma, että haluat kepposta? Joo. Entäs sä? Kepponen. Koska sä valitsit kepposen, niin mulla on tämmönen hieno. Jos haluat heijastimen. Kyllä. No kiitos paljon, Happy Halloween ja kiitos. Moikka! Mennäänkö etsimään lisää? Moikka! Terve! Haluatko sä tota karkin vai kepposen? Se olisi tämän päivän kysymys. Kepponen on ihan hyvä. Et pelästynyt liikaa. En liikaa. Kyllä. Moikka! Happy Halloween! Haluatko sä karkin vai kepposen? Kepposen. Ahaa, peläistyitkö? Kiitos, mutta tässä on sulle heijastin. Haluatko sä karkkia myös? Siitä saa valita. Kiitos. Happy Halloween, hyvää matkaa. Moi moi. Haluatko sä karkin vai kepposen? Oliko yhtään pelottavaa? Ei. No hyvä, että oli hauskaa. Mulla on sulle tämmönen heijastin, koska nyt on vähän pimeämpää ja sit Halloweenina on kans. Mä saadaan viedä tän huomenna kouluun. Noni, se on hyvä idea. Happy Halloween! Hei hei! No terve! Moro! Otatko karkin vai kepposen? Tuu vaan lähemmäs. Otetaan kepponen. No niin. Pelästiinkö? Ja tässä sulle heijastinkin. Kiitoksia. No haluatko sä karkkia Halloweenin vuoksi? No, saako molemmat? No mun puolesta sä oot täällä, nyt kerro kellekään, mutta no, siitä okay. Vaan. Kiitos. No niin, hyvää matkaa, Happy Halloween! Kiitos samoin. Mulla on teille kysymys, karkki vai kepponen? Kepponen. Pelästiinkö? Tässä sulle heijastin ja sanoo. Haluatko sä karkkiakin? Ja Halloweenin vuoksi. Säkin saat ottaa. Happy Halloween! Sä olet molemmat yhdellä. Tuut tulee lisää. Karkki vai kepponen? Kepponen. Ei tästä sullekin. Kiitos. Moikka! No terve! Moikka. Karkki vai kepponen? Otetaan vaikka toi kepponen. Haluatko korilla tanssia? No niin, dance party! Sivulle. Ihan miten haluu. Karilla näkee haluu. Pelästyittekö? Haluatte se heijastimia? Joo, kyllä. No kun tanssitte niin hyvin, niin haluatteko se karkkia kanssa? Voidaan ottaa karkkia. Ottakaa vaan. Kiitos. Ihan vapaasti siitä. Niin. Moikka, kiitos. Sähän oot hyvä tanssija. Sehän oli tosi hauskaa. Ihmiset tais kyllä tietää, mistä oli kyse, kun kysyttiin karkki vai kepponen. Sä kyllä säikötit ihan kunnolla pari niistä tyypeistä. Ja ne onkin ollut stanssia ja kaikkea. Oikeesti, mahtavaa. Me nähdään taas ensi videossa. Happy Halloween teille! Pöp!